Moi! Tää tämän päivän video on semmonen video, minkä mä olisin itse halunnut nähdä. Ja mä yritin etsiä tämmöstä videota, mutta tämmösiä ei kauheasti ollut, niin mä ajattelin, että miksi mä en tekisi tämmöstä sitten. Et jos mä haluaisin löytää tämmöstä videota, niin ehkä jossakin on joku toinenkin, joka haluaisi tämmöisestä aiheesta kans tietoa. Elikkä siis mä tuun tänään kertoon, että miten erottaa feikki kymsarkit aidoista kymsarkeista. Jos ei joku jo tiennyt, niin on olemassa feikki kymsark leggingsejä, on aika paljonkin. Ja ne on aika samankaltaisia, mutta on myös tiettyjä asioita, mistä erottaa ne aidoista. Elikkä jos oot semmonen ihminen, että tykkäät ostaa kymsarkin leggingsejä, tai jos oot aikonut ostaa kymsarkin leggingsejä tai miettinyt ostamista, niin kannattaa katsoa tää video, koska tulee mun mielestä aika paljon hyödyllistä tietoa, hyödyllisiä vinkkejä siitä, että mitä kannattaa pitää mielessä, kun oot ostamassa kymsarkin leggingsejä. Ja tosiaan mä oon listannut kaikki nämä eroavaisuudet mulle kännykkään, ja listan lisäksi mulla on myös itsellä feikki kymsarkit ja sitten verrattaviksi aidot kymsarkit samasta mallistosta. Eli tämä mallisto on Vital Seamless ja nämä aidot on sävyssä Dusky Pink Marl ja feikit on joku green tai pistaassiosävy ja koko on sama, eli M. Tämä voi tuntua tosi typerältä, mutta mä oon tosi innoissani, että mulla on nämä feikit ja mä oikeastaan ostin nämä tahallani tavallaan tätä videota varten, että mä en oo ostanut näitä nettisivustolta tai niin kuin, että mua ei ole sinänsä huijattu, että mä ostin nää second handinä semmoiselta myyjältä, joka sanoi, että nää saattaa olla feikki kymsarkit, se ei itse tiennyt. Ja mä ajattelin, että jos ne on feikit, niin tää on loistava tilaisuus mulle tälle videolle, että mä voin itse näyttää, miten feikit ja aidot eroaa toisistaan, ja mulle kävi hyvä tuuri, ja nämä on siis feikki kymsarkit. Aivan ensimmäiseksi ehkä se isoin, voi sanoa, että päivän selvin vihje siihen, että kymsarkin leggingsit ei ole aidot, on nettisivusto, mistä sä ne ostat. Elikkä jos tulee vastaan nettisivusto, mikä sanoo, että se myy kymsarkin leggingsejä -75% Gymshark Outlet, mitä tahansa, mitä niin kuin ainakin mulle tulee monesti netissä vastaan tai Instagramissa vastaan, niin ne on aina feikkejä. Eli Gymsharkilla ei ole virallista jälleenmyyjää, jos tulee vastaan nettisivusta, mikä sanoo, että se myy Gymsharkia, se ei myy aitoa Gymsharkia. Ja mä oon kerran käynyt semmoisella yhdellä nettisivustolla, mikä tuli Instagramissa vastaan, ja se vaikutti tosi hyvältä. Siis ne kuvat oli aitoja, ne oli niin kuin siis Gymsharkin mainoskuvia suoraan laitettu, ne hinnat oli normaalia kymsarkia, mutta niin kuin tuli se alennusprosentti, mikä oli 75, ja se vaikutti niin kuin niin hyvältä, ja mä olin miettinyt, että voiko tämä olla totta. Ja aloin sitten tutkiin asiaa, ja tuli vastaan, että kymsarkilla ei ole jälleenmyyjiä, ja kymsarkilla on ainoastaan vaan niin kuin 2 kertaa vuodessa isompi alennus, ja silloinkin tosi harvat tuotteet on niin kuin puoleen hintaan tai niin kuin 75%. Et se oli liian hyvä ollakseen totta, ja nyt mä tajuan, että ei todellakaan kannata ostaa kymsarkin leggingsejä semmosilta ihmeellisiltä sivustoilta, mitä tulee vastaan Instagramissa tai netissä. Ne on feikkisivustoja, jotka myy feikkikymsarkkia. Toinen vinkki siihen, että kymsarkin leggingsit eivät ole aidot, jos käy niin, että sä siis tilaat vahingossa semmoiselta sivustolta, että on vaikka nähnyt tätä videota tarpeeksi aikaisin ja sulle tulee se tuote, tai jostakin muusta kautta sä vaikka tilaat sen tuotteen, niin jos se tulee tämmöisessä pussissa, se ei ole aito. Eli tässä lukee M-koko, ja tässä on tämmönen ihan kivan näköinen sulkijakin tässä pussissa, tää on siis ihan muovipussi. Tää näyttää ihan kivalta, mutta kymsarkit ei tule tämmöisissä pusseissa, eli mä vasta tilasin kymsarkilta tuotteita, niin ne tulee tällaisissa pusseissa. Eli täällä lukee ihan kymsarkin logo, ja tässä eessä lukee kymsarkilla teippi tai tarra siitä, että mitä siellä on, ja ihan viivakoodit ja kaikki. Tässä on tämmönen tarra sulkija, ja sitten feikki, niin tässä on tämmönen ihmeellinen. En tiedä, mikä tää on. Ei tää edes minikrippi, mutta siis tämmönen sulkija ja sitten se on tämmönen. Elikkä on huomattava ero. Eli jos tulee tuote tällaisessa pussissa, se on feikki. Jos tulee aidossa kymsarkpussissa, niin se on ainakin
mahdollisuus, että tuote olisi aito. Kolmas vinkki siihen, että tuote on aito, on hintalappu. Ja Gymsharkilla on oikeastaan kahta eri hintalappua ollut. Et vanhempi hintalappu on semmonen... Eli tosiaan mä oon säästänyt jostain syystä Gymsharkin näitä hintalappuja, en tiedä mitä järkeä on ollut, mutta näkyy tämän videon kannalta se on ihan hyvä. Eli vanhempi Gymsharkin hintalappu on tämmönen kolmiosainen, eli tässä on kaksi tämmöistä harmaata lappua ja sitten on tämmönen läpinäkyvä muovinen, missä lukee Gymshark. Ja sitten tässä päälliosa lapussa on tuotetiedot, viivakoodi, hologrammi ja sitten on tämmönen naru, tämmönen niin muovinen, silikoninen naru, millä se on kiinni tuotteessa. Ja sitten tää uudempi hintalappu on kaksiosainen, ja tää on tämmönen valkoinen pahvinen. Tässä on edessä tiedot tuotteesta, viivakoodi, hologrammi, missä lukee Gymshark, ja sitten tää naru on tämmönen musta perusnaru. Elikkä jos sun tuotteessa on jompikumpi noista hintalapuista, niin on todennäköistä, että tuote on aito. Mä en oo ite nähnyt muunlaisia, niinku mulle ei oo tullut vastaan muunlaisia hintalappuja. On mahdollista, että on muitakin, mut nuo on niinku ne perinteiset, yleisimmät hintalaput, mitä Gymsharkin tuotteissa on. Neljäs vinkki, mistä voi päätellä, että Gymsharkin leggingsit on feikit, on pesulappu tai kokolappu. Eli Gymsharkin leggingseissä on koko- tai pesulappu joko täällä lantion kohdalla, missä yleensäkin on, mutta yleensä leggingseissä on pesulappu lahkeessa. Ja mä nyt yritän kääntää sen. Tästä leggingsistä mä oon leikannut sen pesulapun, mutta se on tosiaan joko tämmönen läpinäkyvä muovinen, en tiedä näkyykö se, tai sitten se on semmoinen perus, vähän niin kuin kankaisen tyylinen normaali pesulappu. Mut sitten, jos kyseessä on feikki Gymsharkit, niin niissä pesutiedot lukee tällä lailla täällä lantion vyötärän kohdalla täällä sisällä. Ja tässä lukee tosi tämmönen pieni kapea printti näistä tiedoista. Ja on olemassa Gymsharkin leggingsejä, vanhoja Gymsharkin leggingsejä, mihin nuo tiedot on kans printattu. Elikkä mulla on yhdet semmoset. Nää on Origin Seamlessit, aika vanhat. Ja näissä tää printti on aivan erilainen. Elikkä näissä on tämmönen todella leveä iso printti, missä lukee ihan Gymshark, lukee koko, lukee pesuohjeet ja lukee eri kielillä ne. Elikkä todella erilainen pesuohje printtaus. Feikit, todella pieni. Aidot, naurettavan iso. Ja tätä ei yleensä oikeastaan Gymshark enää käytä, eli Gymsharkilla on nykyään aina pesulaput, jotka voi leikata pois. Mut siis jos oot ostamassa tai oot ostanut leggingsit, missä lukee tällä lailla ne pesuohjeet ja koot ja nämä, niin ne on todennäköisesti, tai ne on oikeastaan feikit. Varsinkin jos ne on tämmöset. Mä yleensä aina kun mä näen feikki Gymsharkeja, niin niissä on tällainen printti sisällä. Periaatteessa tuohon äskeiseen liittyy myös tämä seuraava vinkki, eli semmoinen pieni musta Gymshark-lappu. Eli aidoissa, jos on leikattu koko lappu, niin siinä samassa kohtaa vieressä on tämmöinen pieni Gymsharkin lappu, missä on se Gymsharkin High-logo. Ja se on aika pieni, naurettava välillä tuntuu, että mikä tässä on järki, mutta tähän ne laittaa aina kiinni ne hintalaput. Ja se on siis aika paha. Se on oikeastaan jokaisessa Gymsharkin tuotteessa, mitä mä oon nähnyt, niin on ollut tää lappu, ainakin leggingseissä. Feikeissä tota pientä mustaa lappua ei löydy, et vaikka kuinka käärii näitä lahkeita, niin ei ole mitään. Eli ei kannata miettiä sitä, että jos sun leggingseissä ei ole koko lappua, että apua, nää taitaa olla feikit, jos niistä löytyy tää pieni musta lappu, niin sitten ne todennäköisesti on aidot. Kuudes vinkki on ehkä vähän jo hifistelyä, että tää on ehkä vähän semmonen, että tätä ei oikeastaan helposti huomaa, mutta mä itse huomasin tän, niin mä haluan kertoa tän kuitenkin muille, ja tää oikeastaan liittyy
ainakin mun mielestä ainoastaan vaan, tai mitä mä oon huomannut, niin näihin Gymshark Vitaleihin. En tiedä, onko tää vinkki toimiva myös muihin, mutta siis näissä Gymsharkin Vitaleissa on lahkeessa tää Gymsharkin High-logo. Ja jos katsoo näitä aitoja, mun piti hakea toinen pari, koska mun vaaleanpunaisista on se logo vähän kulunut, mutta tässä on tosiaan toisten Vitalien tai lahkeen logo. Ja mä huomasin tän, kun mä jostain syystä aloin vertailemaan, että tää näytti vähän oudolta tää näiden feikkien logo, että mitä näissä on eroa. Niin tää koko on aivan eri. Mä yritän näyttää tän paremmin. Elikkä feikki Vitalien lahkeen logo on todella iso, ja näiden aitojen ne on tämmönen pieni. Ja musta tuntuu, että se johtuu siitä, koska tää logo, mikä on tässä lahkeessa, niin mätsää tähän vyötärö-etuosan logoon. Eli nämä on yhtä isot. Mutta kun näissä aidoissa on kaksi eri kokoa, tai kahden eri koon Gymshark-logoja, että tämä etuosan logo on isompi ja lahkeen logo on pienempi, mutta sitten feikeissä on laitettu vaan säästökustannuksen syistä tai säästösyistä on laitettu vaan samankokoista logoa eteen ja tähän lahkeeseen. Ja se näyttää todella huvittavalta, jos alkaa vertaamaan sitä näitä lahkeita toisiinsa, koska se ero on niin iso. Sitten on vielä jäljellä viimeinen vinkki tai vihje siitä, että kyseessä on feikki Gymshark leggingsit, tai tää on ehkä oikeastaan semmoinen enemmän niin kuin eroavaisuus feikkien ja aitojen välillä. Eli aidot Gymsharkit, ainakin nämä Vitalit, niin nämä on jo joustavat, mutta nämä on yllättävän tämmöiset niin kuin kireät ja tukevat, että nämä antaa semmoista puristusta sulle kroppaan ja tukee niin kuin esimerkiksi vatsan aluetta. Ja joo, nämä joustaa, mutta ei kuitenkaan hirveästi. Ja tämä pinta on vähän semmoinen teknillinen ja semmoinen jopa vähän muovin oloinen tai semmoinen niin kuin kunnon teknillinen materiaali, vaikka nämä onkin leggingsit. Ja sitten jos ottaa nämä feikit, niin nämä sitten joustaa jo aivan naurettavasti. Että nämä on todella joustavat ja näissä ei oikeastaan ole ollenkaan mitään tukea tai niinku vatsan puristusta tai mitään semmoista. Että nää niinku joustaa aivan naurettavasti. Nää on enemmän niinku perus leggingsit kuin mikään treenileggingsit. En tiedä, pystynkö mä näyttämään sitä vaikka tässä ihan näin vierekkäin. Oho! Mä en muuten huomannut tätä aikaisemmin. Elikkä näköjään, vaikka nää on samankokoiset, niin nää aidot on näköjään vyötärönauhaltaan paljon leveämmät kuin nää feikit. Ja sitten kun näitä venyttää, niin nämä feikit sitten venyy saman levyisiksi kuin nämä aidot. Et nämä on periaatteessa samat, mutta nämä feikit on vaan tämmöiset tosi venyvät, tosi joustavat, ja nämä aidot on enemmän tämmöiset puristavat ja tiukat. Elikkä mun mielestä, ainakin niin kuin mun kokemuksen mukaan, feikki Gymsharkit tuntuu kyllä kivoilta ja on ihan miellyttävät päällä, mutta ne ei ole mun mielestä niin hyvät treeniin. Ainakaan nämä Vitalit, mitä mulla on, kuin mitä aidot Gymsharkin Vitalit on. Että aidot on treenileggingsit oikeasti semmoset, että ne haihduttaa hikeä, on hyvät treenatessa vaikka kuntosalilla tai missä tahansa muualla. Ja sitten nämä feikit on ehkä enemmän semmoset, että nämä ei niinku oikeasti tue sua ollenkaan treeni aikana. Nämä varmasti näyttää hikeä, ei poista sitä. Ja niin, on ehkä enemmän vaan perusleggingsit. Toivottavasti tästä videosta oli jollekin jotain hyötyä tai ainakin niinku varoitusta, jos joku meinaa tulevaisuudessa ostaa Gymsharkin leggingsejä. Nyt ainakin kaikki tietää ja voi kertoa läheisilleen, kavereilleen, että on olemassa feikki Gymshark leggingsejä ja miten erottaa ne aidoista. Kiitos, kun katsoit tämän videon, jos katsoit loppuun. Tosiaan vähän erilaisia videoita multa, kun yleensä teen vaan meikkivideoita, mutta jos jotakin kiinnostaa, niin on tosi ihana, että katsotte näitä. Jos et ole vielä tilaaja, niin tilaa mun kanavaa. Jos tykkäsit tästä videosta, niin laita ihmeessä peukku ylöspäin. Aina pystyt jättää myös kysymyksiä tai kommentteja kommenttikenttään, ja ei mulla muuta. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!